No niin, nyt lähtee. Terve vaan. Moikka. Eli tässä on Anni Niemi ja Laws of Lightista, eli meikäläisen bikinien tekijä. Ja täällä ollaan juuri valitsemassa näitä vähän kankaita, että josko sitä tekisi uutta bikinimallia taasen. Ja täältähän löytyy nämä minun viime kisoissa käytetyt aivan mahtavat, upeat bikinit, mistä mä tykkään eniten. No mitäs Anni kuuluu? Onko paljon töitä? Ihan kivasti, ihan sopivasti on kyllä. Yrittää ottaa tuossa samaan kuvaan, että mahutaan molemmat. Onko ollut paljon ihmisiä, jotka haluaa? Syksykisoihin on ihan nyt kivasti tullut tilauksia. Kyllä, Se on hyvä. kyllä, mutta hyvin ehdittäisi sullekin. Niin just tässä silleen mietitte, että mikä olisi mun väri. Täältä nyt vähän katellaan. Mut ei, tosiaan. Anni tekee upeita, ihania bikineitä ja en aio vaihtaa enää ketään toista, joten tästä varmaan lähtee taas silleen, että nyt tulee mahdollisesti uudet bikinit. Mikä väri? Ei kerrota vielä. Tsemppiä.